M-radiossa tällä kertaa haastateltavana Team Mannisen uusin urheilija Konsta Koivuranta. Tervehdys, Konsta. Terve, terve. Kerrotko hieman kuuntelijoille taustastasi? Kuusamosta on kotosi. Siellä on suurimman osa elämästä asunut. Sitten hiihtoa tuli harrastettua silloin pikkupoikana, mutta sitten breikki tuli semmoiseksi mieluisaksi harrastukseksi ja lopetin sen hiihtämisen. Ja sen jälkeen on tullut sitten parkouri ja rikkausta. Se on semmoinen akrobaattinen laji, missä tehdään voltteja ja potkuja. Ja sitten vapaaottelua kanssa tuli jonkun aikaa harrastettua. Ja 3 vuotta sitten muutin Jyväskylään ja aloin opiskella liikuntabiologiaa. Täällä sitten aloin harrastaa leuanvetoa ja siinä sitten ihan kilpaurheilumielessä tulee sitä harrastettua. Ja toinen päälaji on sitten street workout, mihin sitten aloin tuossa viime keväänä sitä treenaamaan ihan kunnolla. Aivan. No poikkeuksena tähän asti haastattelemani urheilijoihin. Laji on mulle niinku, se on ihan täysin eri planeetalta tuo laji kokonaan. Tai ainakin toinen niistä, että kun kilpailet noissa kahdessa lajissa tuossa leuanvedossa. Mutta tuo oli mulle täysin uusi tuttavuus, tuo street workout. Ja katsoin tuon videon, niin mielenkiinto lajiin kyllä heräsi välittömästi. Että ja ensimmäisenä mieleen tuli uskomaton tuo kehonhallinta, mitä se laji vaatii. Että itse en ole vastaavaa ollut aikaisemmin nähnyt, ja vaikka oma urheiluuraa aikana olen nähnyt vaikka minkä näköisiä juttuja, niin tämä tosiaankin herätti valtaisen kiinnostuksen ja kunnioituksen lajiin. Että se vaatii kuitenkin tuosta videopätkästä, mikä sulle, että jos ei joku ole käynyt katsomassa, niin kannattaa käydä netistä, YouTubesta tonkimassa vähän sun pätkiä, niin siinä näkee, että on kohtuullisen niin kuin fyysinen laji kysymyksessä, vai mitä? On, se on suhteellista voimaa vaativa laji, että pitää olla mahdollisimman paljon voimaa suhteessa omaan kehon painoon. Lisäksi se vaatii hyvää kehonhallintaa ja tuossa lajissa luovuuskin on eduksi, että pystyy kehittämään omia liikkeitä ja muuntelemaan liikkeitä. Jos vertaa telinevoimisteluun, niin tuossa on just iso ero, että pystytään harrastamaan vähän erilaisissa ympäristöissä ja luovemmin tekemään liikkeitä erilaisilla tekniikoilla, kun telinevoimistelussa taas on ne tietyt suorituskriteerit, millä aina on paras tehdä niitä liikkeitä. Joo, mites se luovuus varmaan ehkä tulee sitten niistä parkourista ja trikkauksesta, niin varmaan niistä sitten, ehkä ne on varmaan semmoisia lajeja sitten, joista on ehkä matkan varrella tuolla nuorempana poitsuna sitten tullut kaiken näköisiä temppuja ynnä muuta. Nyt niitä varmaan pystyy käyttämään tässä street workoutissa sitten hyväksi. No näinhän se just on, että paljon street workoutissa muitakin, että jotka on tullut tuolta parkourista ja breikistä ja tuon kaltaisista lajeista, niin sitten siirtynyt street workouttiin. Mutta on kyllä telinevoimistelijoitakin paljon. Joo, ensimmäinen ajatus oli silloin, kun näin tuon, että katsoin, että varmaan sulla on telinevoimistelut taustaa, mutta ilmeisesti sitten varsinaista telinevoimistelutaustaa on, että breikki näytti olevan siellä ja nuo mitä olit kirjoittanutkin tuonne blogiin, mitä kattelin, niin sen verran NS-taustatietoja sinne vähän kattelin, mutta onko sinä harrastanut niin telinevoimistelua vai onko se vaan tullut sitten näköjään valmentelijat, valmentelijat kuitenkin. En ole koskaan ohjatusti harrastanut. Itse on kyllä tullut hypittyä tuolla nurmikoilla ja lumihangessa pikkupojasta asti, mutta en ole ohjatusti koskaan harrastanut. Just. No hei, sitten tuo leuanvetohomma, sekin on kohtuullinen semmoinen, ei mikään niinku, että sanotaan sen suuren kansan niin kuin tiedossa oleva, niin kertoisitko siitä jotain, koska siinäkin on kuitenkin eri niin kuin kilpailulajeja olemassa. Joo, nyt on perustettu Suomen leuanveto ry viime helmikuussa. Ja se tukee seuraavia lajeja. Toistoleuanveto,
tehdään omalla painolla niin monta toistoa kuin saadaan. Ja lisäpainon leuanveto, jossa tehdään yksi leuka mahdollisimman isolla lisäpainoilla. Ja kummassakin on omat painoluokat ja on sarjoja miehille ja naisille. Ja toistoleuanvetokisoja on järketty nyt jo muutaman vuoden ajan. Ja lisäpainokisat lähtee oikeastaan vasta ensi vuonna ihan kunnolla hyvillä säännöillä käyntiin. Että siitä on tarkoituksena, että siitä tulee toinen tuommoinen iso leuanveto urheilulaji Suomessa. Joo, miten toi sun henkilökohtainen menestys sitten K-lajeissa, mitä nyt tällä hetkellä kilpailet, niin mitä sulla on jäänyt niin sanotusti käteen niistä? Alle 85 kilon sarjassa on Suomen ennätys ja Suomen mestaruus toistoleuanvedossa. Ja sitten on myös Suomen mestaruus voimaleuanvedossa, mutta voimaleuanveto ei varmaan tule enää tulevaisuudessa harrastamaan, vaan lisäpainoleuanvetoa. Voimaleuanvedo ja lisäpainoleuanvedo ero on siinä, että voimaleuanvedossa otetaan myös oma kehon massa mukaan siihen lopputulokseen. Joo. No hei, miten sitten jos jollakin kiinnostaa niin esimerkiksi ottaa tuo leuanvetohomma, niin mistä sitä voisi saada niin lisää infoa? Onko sulla antaa jotain nettisivuja tai ynnä muuta, että missä olisi semmoista? No paras sivu on varmasti Suomen Leuanveto ry:n sivu, eli slry.fi. Sieltä löytyy lajikuvaukset ja tuloksia ja kisailmoituksia ja löytyy keskustelupalstakin, missä voi kysellä vielä lisää. Niin, se ehkä vähän treeniohjeita ynnä muuta, että ainakin vinkkejä niihin, niin voi sieltäkin keskustelupalstaan kautta. Kyllä, voi kysellä. Aivan. No hei, miten sitten noihin treenaus noihin lajeihin, kun kaksi tuommoista lajia on, niin meneekö samoilla vähän niin kuin tulilla vai pitääkö molempiin treenata omia juttuja? Siis tuo leuanveto. No, lisäpaino leuanveto toimii aika hyvänä reeninä myös street workoutiin, semmoisena tavallaan yleisvoimareeninä, mutta sitten street workoutin pitää tehdä ihan omia tekniikkareenejä ja kyllä tällä hetkellä tulee reenattua semmoinen 5 kertaa viikossa. Joo, paljonko tuntimääräisesti menee niin kuin viikossa? Treeniä. Tuntimäärät on varmaan jossain 8-10 tunnin tienoilla. Joo. Entä sitten kuinka tärkeä osa tuo ravinto näyttelee teikäläisen urheilussa luultavastikin iso osa? Ravinto on kyllä tosi tärkeä, että tulee ihan heraproteiinia käytettyä aina ennen ja jälkeen treeni. Ja kreatiinia tulee myös käytettyä. Ja sitten yritän syödä mahdollisimman terveellisesti. Puhasta ruokaa. Niin hedelmiä ja kasviksia paljon. Sitten pähkinöitä, lihaa, maitoa. Tuommoista oikeastaan aika perusruokaa. Perusruokaa. No se sitä kaikista parasta polttoainetta niin sanotusti onkin. Että eikö se vähän niin kuin urheilijalle ole, että ruoka enemmänkin toimii polttoaineena kuin sanotaan nautintona sinänsä, että jos se on semmoista peruspuhasta ruokaa, niin se on lähinnä se, että palautumiseen ja yleensäkin että saa siihen treeniin sitten sitä potkua, niin sitä voisi niin kuin polttoaineeksi enemmänkin sanoa sitten siinä vaiheessa. No hei, kun nyt mitä mahdollisia tavoitteita sulla on noissa lajeissa? Tuossa leuvetohommassa, no jotain sitä sanoinkin äsken tuossa, mutta että onko nyt niinku jotain niinku lyönyt lukkoon itselle jotain juttuja, haaveita tulevaisuuteen ja sitten tietysti tuossa street workoutissa, niin entä siinä, onko jotain suunnitelmia isompaa vai katsellaanko vähän sitten, mitä tulevaisuus tuo tullessaan? Kyllä mulla on jo ensi vuodeksi aika selkeät tavoitteet. Lisäpainon leuanvedossa on tarkoituksena SM-kisossa pärjätä mahdollisimman hyvin ja toivoa, että sieltä ihan voittokin tulisi. Ja sitten street workoutissa ensi kesänä kierrä MM-karsintoja ja sieltä olisi tarkoitus päästä MM-finaaleihin kilpailemaan. Kyllä. Tuossa on ensi vuodeksi
tavoitteet on, noissa lajeissa. On siinä tavoite, että sen verran vielä kiinnostaa tuo streetworkout, että mistä se alun perin tuo laji on, niin kuin, mulla ei tosiaan hajuakaan, en tiedä miten suurimmalla osalla sitten, että voi olla, että siis minä olen vaan pihalla muuten jutusta, mutta että mistä se yleensäkin on, niin kuin, mistä maasta se on syntynyt tai miten se on yleensäkin syntynyt tuo, että kai niillä joku historia lajilla aina on, niin onko sulla tietoa tarkemmin siitä? Laji on syntynyt Yhdysvalloissa vähän yli 10 vuotta sitten. Siellä oikeastaan vähän semmoisissa köyhemmissä lähiöissä, niin alettiin sitten treenaamaan puistoissa. Ja sitten siihen lähti tulemaan vähän semmoista luovuutta ja pientä kilpailuhenkisyyttä. Alettiin keksimään uusia liikkeitä. 3 vuotta sitten, tai oikeastaan 5 vuotta sitten se alkoi YouTuben kautta levitä maailmanlaajuiseksi ilmiöksi ja 3 vuotta sitten alettiin järkkäämään MM-kisoja. Että niin, se on niin tuore laji kuitenkin, varsinaisesti kilpailumielessä sitten kuitenkin. Joo. Joo. Ja sinä itse olit kauanko aikana, itse olet nyt varsinaisesti tätä lajia harrastanut? Tai ei voi sanoa harrastukset, vaan no, se on vähän. Mä oon tehnyt niin paljon samankaltaisia juttuja, mitä niin, tuossa niin lajissa on. Aivan. Mutta varsinaisesti itse lajia en ole harrastanut kuin ihan suunnilleen 1,5 vuoden ajan. En kovin pitkä. Joo. No, on sulla, no tietenkin sun nuo aikaisemmat, no niistä voi sanoa, että harrastukset niin tukee breikit ja parkourit ja no, trikit. Todella niin paljon. Ne sitten on varmaan sitä, että sanotaan itse, kun on ehtoon puolen ihmisiä jo, sanotaan niin sanotusti vanhempia, niin mulla se nyt on jo sanotaan mahdotonta. Mukava olisi ollut varmaan 20 vuotta sitten, niin tuommoiset lajit olisi kiinnostanut kovasti, mutta mukava niitä on silti katsoa, kun ennäs kehohallinta on tuommoista. Hei, sitten toi vielä, että kun nyt säännöllisesti kirjoittaa tuossa blogissa noita juttuja, niin mitä juttuja sitä voi odottaa ja onko mahdollisesti lisää tuommoisia videoita, mitä olit laittanut sinne ja mahdollisesti jopa treenivinkkiä, miten oman kehon painolla treenaamista voi suorittaa, niin onko minkä näköistä settiä sulta odotettavissa sen puolelta? Joo, no nyt ihan aluksi ajattelin sekä tuosta street workoutista että leuanvedosta kirjoittaa pienet lajiesittelyt, että tietää, että mistä lajeista on kysymys. Vähän tarkemmin, mitä nyt tässä haastattelussa kerroin. Sitten tulee tietenkin omista reeneistä videota, kuvia ja treenivinkkejä. Ja varsinkin tuossa street workoutissa, niin siellä on niin paljon niitä erilaisia liikkeitä, käsillä seisontaa ynnä muuta, niin sitten harrastajille ja aloittelijoille kirjoittelen semmoisia ohjeita, että miten ne liikkeet voisi saavuttaa jollain helpommilla variaatioilla ja mitä kautta niitä kannattaisi lähteä opettelemaan. No miten sanotaan, niin kuin äsken tuossa vähän niin kuin viittasit, kun itse on jo sanotaan dinosaurusikäistä porukkaa suurin piirtein, niin miten onko se mahdotonta aina sanotaan tämä ikäistä ja sanotaan vanhemmille naisille tai miehille vastaavalla ja harjoittaa, vai onko tuossa sitten, että ei siinä periaatteessa ikä tuu vastaan? No tuo on kyllä semmoinen laji, että ei siinä ikä tuu vastaan en missään vaiheessa, että löytyy ihan YouTubesta semmoisia videoita, missä ollaan vielä 60-senäkin aika kovalla tasolla kehonpainojutuissa. Ja semmoisenkin videon nähnyt, missä 70-vuotias mies on niinku vaassa yhdellä kädellä siinä semmoisen pullon päällä. Että kyllä tuommoisia tasapainoa ja taitoa vaativia liikkeitä käsillä seisontaa ynnä muuta, niin pystyy hyvinkin vanhalla iällä vielä tekemään. No, sehän kuulostaa mieleen. Se ei muuta nyt kuin kai se munkin häätyy alkaa jotain yrittää räpistelemään. No, se jääköön sitten nähtäväksi, miten käy. No hei, sitten tuossa tänä syksynä Sam Radiossa tavaksi kysyä muutaman tämmöisen haastateltavan, tämmöisen tyhjentävän ja keventävän tähän niin kuin haastattelun loppuun semmoisen. Ja toivoisin, että urheilijat niin kuin vastas vähän niin kuin extempore, eli vähän niin kuin mitä ekana tulisi mieleen. Ihan muutama tuommoinen kysymys, niin mikä on heikkoutesi? Myöhästely. Haluatko avata enempää vai onko se vaan siinä? Se on ihan yksi sana kertoo kyllä, että
se pitäisi opetella pikkuhiljaa pois tuosta myöhästelystä. Se on ollut jo niin pitkään tapana, että aina yleensä ihan viime minuutilla saavun paikalle ja pahimmillaan sitten muutama minuutin myöhässä. No, se on itselläkin allekirjoittajalla vähän sama vika. No entäs sitten, mitä vihaat? Vihaan. Epäoikeudenmukaisuutta. Semmoinen, että tavallaan omia etuja ajetaan niin voimakkaasti, että sitten toiset jää siinä jalkoihin. Aivan. Mistä pidät? Harjoittelusta. Varsinkin tuo voimaharjoittelu ja akrobatia. Siitä saa kyllä elämään paljon sisältöä. No, mistä haaveilet? Haaveilen. Nyt on aika niin, lähinnä, että onko joku semmoinen. Niin, urheilutavoitteet, että niitä tulee paljon haaveiltua ja suunniteltua ja mietittyä, että jos pääsisi ihan, vaikka just tuossa street workoutissa ihan sinne maailman kärkikastiin, niin sitä tulee haaveiltua aika paljon. Aivan. Sekin oli hyvä vastaus. No, mitä meinaat touhuilla viikonloppuna, kuitenkin on perjantai, niin viikonvaihteen riennot on eessä, niin miten meinasit viikonlopun viettää? Meneekö sekin treenin merkeensä, vai olisiko ehkä jonkunnäköistä rentoutumistakin kyseessä? Nyt menee kyllä levätessä tämä viikonloppu, että on sen verran kova viikko ollut takana, että mahdollisimman paljon yritän vaan palautua ja levätä. Se on nyt tavoitteena tänä viikonloppuna. Joo, hyvää ruokaa ja vähän leffaa täynnä muuta vastaavaa. Sitten vaan makoilua. Kyllä. Kyllä, kyllä. Hei, kiitos Konsta haastattelusta ja tsemppiä tuleviin haasteisiin ja toivottavasti pääset sinne haaveisiin. Ja kiitos. M-Radio kiittää ja kuittaa ja ollaanpa kuulolla.